Okei, Gilliera oli siinä. Ei mitään ihmeellistä, mutta ei mitään niin huonoakaan. Vähän chillattuja käyty peneilee. Vedentetty droneen, syötyjä. Oltu vaan beachillä ja ei oikein paljon jäänyt tästä kerrottavaa, kun oltiin vaan se 2 yötä, mutta ei se mitään. Välillä näinkin päin. Lähdetään täältä pois. Tytöllä pyörät, ne menee pyörillä, mä kävelen tästä tänne laiturille ja 3 tuntia aikaa ennen kuin paatti lähtee. Sitten mennään takas Sanuriin hakemaan. Mari matkalaukkussa oli jättänyt sen hotelliin. Ei tarvii roudasta tänne. Sitten mennään sieltä Kutalle 8 yöksi. Mari lähtee sitten himaan. Sitten alkaa mun seikkailut yksin. Sitten laitetaan turvavaihe päälle, kun on 2 viikkoa aikaa. Koitetaan nähdä taas mahdollisimman paljon. Kierrellä Karlan mopolla ja jne. Mutta nyt satamaan tai laiturille ja sitten lähdetään taas potskilla eteenpäin. This is my jagung bakar. I'm so tired. I started eating my jagung. This is so hot and spicy, but I like. That's is Mari. She's sitting there waiting for the boat. Pitäisi löytää sitten toi kuljetus pitäisi löytyä jostain. Meillä on maksettu etukäteen. Maksettu etukäteen, nyt se pitäisi löytyä jostain täältä. Shuttle bus. En tiedä. Aikamoinen sekasortohan tää on, mutta ehkä me löydetään oikein se auto ja oikeaan paikkaan vielä tässä näin illan mittaan. Sitten mennään Sanuriin hakemaan Marin laukku ja sitten meidän pitää buukkaa uusi hotelli. Mennään Kutalle 8 yöksi. Marin 2 viimeistä yötä ja sitten mä en tiedäkään mitä me tehdään. Tai siis mitä mä teen, mutta katsotaan nyt. Koitetaan löytää se auto ensin täältä jostain. Padang bay. Okay, that's the address where we're going. No. So you need to pull it up before we go. No niin, ja takaisin päästiin Sanuriin. Otetaan vasta tuo Marin reppu vaan. Se siitä ja sitten lähdetään jonnekin. Tää buukkaa vielä hotelli kyllä, ei katso sitä noin, mutta eiköhän se onnistu. Eiköhän vittu mene aurinkoista paskaksi saatana. Laukku on hommattu. Etsitään ravintolaa, päästään syömään ja biffiä et varaa hotellia. Sitten pitää ottaa taksi tai Grab tai Uber ja pöräyttää Kutalle ja sitten se päivä alkaakin olla vähän niinku siinä, ellei sitten piristy jotenkin jännästi tuossa matkalla ja eksy johonkin baariin sitten, mutta
siihen nähtäväksi. Siihen nähtäväksi nyt tosiaan mun meni aurinkolasku tossa rikki ja kaiken näköistä paskaa. Eiköhän tästä. Ottaa löytää se ravintola tähän ensiksi. Laivamatkassa meni noin laivamatka kesti 1,5 tuntia ja automatka tänne kesti noin tunnin. Eli sitten odotettiin sitä laivaa kuitenkin pari tuntia siinä. Se oli vähän myöhässä, mutta ei siinä mitään. Nyt syömään ja sitten mennään. Hyvää ruokaa. No, it's okay. Yeah. No problem. Well, okay. Yep. Yes. Yes, good. Ui! Yeah, what? Auto löytyi. Grab taxi, eiku grab car. Grab a car. Rapuauto. No, kukahan sieltä nyt lähtee ajamaan? En mä tiedä. Ai jalkassa. Hallo. Hei. Hello. Niin. Niin. Do you know where we're going? Pardon? You know where we're going? Hubu Anyar? To Kuta? Yeah. Yeah. Hubu Anyar? Yeah. Oh, udah biasa. Perille päästiin ihan hyvin meni. Vaikka nyt vähän ajokin ohi tossa, että meni tuplasti varmaan aikaa mitä olisi pitänyt normaalisti mennä. Tossa on meidän hotelli. Ohana hotelli. Nyt reput kantoon ja kirjautuu sisään, kunhan on maksettu toi. Yeah. Täällä on huono. Ui! 50 3502. Mulla on 502. No se on täällä päin kuitenkin. Hei. Se on 3. Tossa on 4. Näytä. Mä menen käymään tuolla kylällä vielä kaupassa. Okei. Nyt kyllä tässä käy ostamassa. Tossa oli vähän matkan päässä oli joku. Milloin sä lähdet ihan pian? Ihan mä heitän vaan kamat tuohon. Okei. No mä annan kanssa. Malauta, kato kuulko. Oho. No nyt on ihan viimeisen päällä. Nyt on ihan viimeisen päällä. Täällä pitäisi olla parvekekin. Onhan tää. Se on sisäpihalla. Katsotaan se tossa kohta. Kamat tähän ja kauppaa. Kauppaa käymään ja vittu kun tää kamera vielä. Tää on ihan pätevä. Taas on 2 sänkyä, vaikka vain 1 mies, mutta nukutaan taas tänään ekossa ja sitten huomenna tokassa. Tässä on kylppäri. Ihan perusmeiningit on tässä näin. Ja tosiaan tää maksoi 50 € 2 yöltä. Tää on ihan Kutan keskustassa tai jossain tässä huudeella ja oli Hotels.comista taas tuli roimat alennukset, kun on käyttänyt niin pitkään sitä, saa niitä salaisia hintoja sieltä ja
tälleen näin, mutta eipä tässä päivässä nyt enää sen kummallisempaa. Mä käyn tuolla huoltoasemalla ja tästä NS-lomapartakin ajaa pois. En tiedä mitä huomenna tehdään, mutta tänään nyt ei varmaan tapahdu sen kummempia vissiin. Että hyvä työtä.